Yksi uusi ihminen tuttujen joukossa. Yksi uusi kasvo baarin jonossa. Yksi uusi tunne sinua kohtaan. Mitä etäämpänä olet, sitä enemmän haluan sinua. Yksi. Yksinäinen. Baarin lattialla särkynyt skumppalasi kuvastaa hyvin sitä tunnetta, mitä koen sinua kohtaan. Kerran eheä, lasissa vielä juomista. Kun ventovieras törmää, astuu varpaille. Ei pyytele anteeksi. Ja me olemme rikki. Haluaisin kirjoittaa sinulle kirjeen, mutta mitä sanoisin? Kai voisin sanoa, että kiitos siitä, että annoit halata, pitää sinusta kiinni, rutistaa koko yö. Se yö taisi olla ainoa, mitä sinusta sain. Sinusta on helppo kirjoittaa, ehkä siksi, etten tunne sinua lainkaan. Olet minulle mitä tahansa, kaikkea, mutta silti kaiken jälkeen et mitään.